Tervehdys. Eduskuntaan tulee kansalaisaloite pysyvään kesäaikaan siirtymisestä. Kun tätä touhua katselee, niin tarvittaisiin kyllä pikemminkin kansalaisaloite pysyvään nykyaikaan siirtymisestä. Postilakko. Tilanne on sen verran kimurantti, että siihen ei kannattaisi ehkä sorkkia sillä kuuluisalla 5 metrin kepilläkään, mutta omistajaohjausministerillä näyttää olevan pikkuisia haluja ainakin hiukan tunkea lusikkansa soppaan. Semmoisen vinkin antaisin sinne omistajaohjaukseen, että kun tämä postinjakelu näyttää olevan aika kimuranttia puuhaa nykyään, niin kannattaisiko ihan perustaa vaikka valtion yhtiö hoitamaan tätä yleispalveluvelvoitetta postinjakelussa. Taitaa olla se Itala-nimi, peräti vapaanakin. Oli tietysti vain ajan kysymys, milloin Suomi saa ensimmäiset rapsut Euroopan ihmisoikeustuomioistuimelta tämän artiklan 2, eli kaikilla on oikeus elää rikkomisesta. Irakilainen poliisi palautettiin Bagdadiin ja sitten hänet valitettavasti surmattiin siellä. No, tähän asti rapsuja on tullut lähinnä oikeudenkäyntiaikojen venymisestä ja nyt sitten vähän tietysti rankemmasta töppäyksestä, mutta hyvä puoli on sentään se, että Neuvostoliiton aikoihin Suomi ei vielä kuulunut Euroopan neuvostoon ja Euroopan ihmisoikeustuomioistuinjärjestelmään ollenkaan. Ja hyvä olikin, tosin neuvostopakolaiset, joita jostain kumman syystä kutsuttiin loikkareiksi, tajusivat kyllä itsekin, että Suomi ei ole kovin miellyttävä kohdemaa, vaan kannattaa saman tien pyrkiä aina Ruotsiin saakka. Tässä alkoikin pikkuisen olla jo ikävä brittiparlamentin suoria TV-lähetyksiä Brexitistä, mutta ei hätää. Yhdysvallat pelastaa tilanteen ja nyt voimme nauttia 5. koteihin presidentti Donald Trumpin mahdollisen virkarikoksen kuulemisesta suoria lähetyksiä, nekin siis. Mutta juhlan paikka ei ole enää yhtään yötä siihen, kun pukki tulee. Toivottavasti Liechtenstein-ottelun jälkeen päästään toteamaan, että Suomen jalkapallohistorian tärkein ottelu pelattiin tasan kuukausi sitten Turussa, kun Suomi voitti Armenian 3-0 ja ratkaisi nämä karsinnat. Joku saattaisi tietysti aivan perustellusti sanoa myös niin, että Suomen jalkapallohistorian tärkein ottelu pelattiin jo Tukholman olympialaisissa 1912, kun Suomi voitti Venäjän maaleen 2-1 ja muuten laulaja Danin isoisä Algot Niska oli kentällä. Oi Suomi on nyt.